Moi Satu! Moi Satu! Ja ihanaa polttaripäivää sulle ja kaikille teille ihanille naisille. Katja ja Salla on vetovastuussa ollut ja varmasti aivan mieletön päivä on tulossa. On vähän kurkistellut. Nauti koko päivästä täysin siemauksi. Mulla on ihan kauhean ikävä, on ihan tosi kurjaa, että mä pääsen paikalle tänään. Enkä häihinkään. Mä en tajua, miten tässä näin kävi. Sä et päässyt mun häihin viime marraskuussa, etkä polttareihin, ja yhtäkkiä mä en pääse sun häihin ja polttareihin. Ihan epäreilua. Mutta mä oon onneksi tulossa ihan kohta Suomeen, voidaan juhlia kaikkia polttareita ja häitä ja 30-vuotiaita ja kaikkea sit samalla. Mutta vielä kerran onnea ihan älyttömästi tulevien häiden johdosta ja viettäkää mahtava polttaripäivä tänään. Malja, Satulle kippis, cheers! Kippis, cheers! Oli vaan. Hyvä. Kippis. Ovi kiinni, perkele!